No oikeastaan ne on toisensa varjopuolet, että hyvin pitkälle se on sitä, että sä oot koko aika siellä. Et se nyt on huono puoli, mutta sitten taas saa olla pitkään vapaalla. Ja mitä nyt jos vapaa-aika on, niin tulee käytettyä se sitten ainakin tosi hyvin ja huolellisesti. No tietysti tutkinto on niin kuin hyvin kansainvälinen, että se on pätevä kaikissa muissa maissa ja sitten tämä työ on kansainvälistä, että tulee nähtyä paljon eri kaupunkeja, maita ja kulttuureja. No ehdottomasti niin kuin työpula on jatkuvasti ja sitten varsinkin kun suuret ikäluokat jää eläkkeelle, jää alalta pois, niin merikapteenejakin tarvitaan yhä enemmän. Apua.